Se on niin kova tekistä, moro. Meillä on tänään 2 Boschin mutterimopoa vertailus. Ensimmäisenä GDS 18V 300. Ja 300 kertoo siitä, että kuinka monta newtonia se vääntää. Eli tässä on 300 newtonia vääntöä. Istukasta löytyy 0,5 tuuma istukka ja malliin sopii kaikki Boschin sinisen sarjan akut, amperimäärästä riippumatta. Tässä vielä lisävarusteena löytyy ABR-toiminto, eli kun avataan mutteria, pulttia, niin mopo tunnistaa sen, kun se löystyy ja hidastaa kierroslukua. Ja tosiaan akun irrotus, paikalleen laitto, samanlainen kuin kaikissa Boscheissa, eli toimii tosi helposti. Sitten meillä löytyy siihen vertailuun vähän isompaa kaveria, eli GDS 18V 1050 HC. Tässä löytyy biturbokone, tuumainen vääntiö ja samalla tavalla sopii kaikki akut amperimäärästä riippumatta. Ja tässä tosiaan, kun siinä on se 1050, niin se kertoo taas newtonin määrän. Ja täällä saa sitten vähän isompaa pulttia, mutteria puhutaan traktoreiden sun muiden isojen työkoneiden pulteista, niin tää avaa sitten sen paljon paremmin, että toi pienempi niin ei ihan niihin riitä, että se on enemmän normiajoneuvoihin. Tästä löytyy lisävarusteena sitten 3 nopeutta ja 2 eri moodia. Ja tässä on puhelinyhdistettävyys, eli ne moodit saa sitten puhelimesta laitettua. Tää on jykevämpi, painavampi, isompi, mutta tää ei ole myös tarkoitettu siihen jokapäiväiseen renkaan avaamiseen. Eli tää on tarkoitettu kovaan ajoon, mutta täällä aukeaa kyllä pultti kuin pultti.